Morjesta ja tervetuloa jälleen uusimman Hukka-reportteri-jakson pariin. Tulipa tässä mieleen, kun Hukassa on alkanut tämä uusi sisäpyöräilytunti, että eiköhän oteta tästä selvää ja kukapa parempi olisi tästä kertomaan kuin Hukan ohjaajista Svante Kärkkäinen. Hän seuraavaksi haastattelussa. Täällä ollaan nyt sitten pelipaikalla Cycling Studiossa ja mulla on tässä saatu haastatteluun ohjaaja Svante Kärkkäinen, morjesta. Morjesta. Kerros vähän lyhyesti itsestäsi. Tää on oikeastaan sun sitä pelipaikkaa täällä. Joo, tää on se mun työmaa täällä ja vuodesta 1999 mä oon tehnyt näitä töitä. Joskus päätyönä ja joskus tällainen sivutyönä ja 17 vuotta tulee tänä vuonna täyteen sitten tätäkin työtä. Uusi sisäpyöräilytunti käynnistyi nyt uudessa lukkarissa. Hukka Cycling Heat. Kerro vähän tarkemmin tästä. Lyhyt, sähäkkä intervallitunti, 30 minuuttia täyskesto. Alkuun pikkulämpät, loppuun pikkujäähyttelyt, mutta sitten keskiosa täyttä työtä. Intervallia minuutista 3 minuuttiin ja pyritään menemään siellä niin kuin 90-100% syketasolla, eli täysillä. Niin, jos vähän konkretisoidaan, vertaillaan näihin muihin, Hukastahan löytyy myöskin cyclingia, on harmaa ja oranssi taso, tämä on nyt sitten ihan eri juttu. Kyllä, harmaa, oranssi sisältää samoja elementtejä, mutta tämän Heatiin erottuna se, että niissä tunneissa tämä maksimisuorite on satunnaista, hyvin siellä täällä ripoteltuna pienenä mausteena, kun taas Heatissä se on se pääjuttu. Kenelle tämä sopii? Täytyy myöntää, että mulla ei hirveästi, en ole tullut tällä tunnilla, en ole aikaa viettänyt. Kannattaisiko tulla heti tähän Hukka Cycling Heatiin? Jos ei ole aikaisempaa kokemusta, en suosittele tulemaan. Toivoisin jo ihan sen takia, että pyörä tulisi tutuksi, niin käy ajamassa harmaata. Saadaan tulla tutuksi siitä, mitä tämä on, koska pyöräily ja cycling kuulostaa samalta asiat, mutta kuitenkaan se ei sitä tule olemaan. En suosittele, jos et ole käynyt aikaisemmin kertaakaan, tai sitten sulla on jotakin sairauksia, verenpaine, sydänsairaus, niin silloin mä suosittelen, että et tule ollenkaan. Miksi näin? Koska silloin mennään kuitenkin niin korkeilla tehoilla ja tullaan rasittamaan sydäntä niin kovilla kierroksilla, että en suosittele. Kuinka usein sä sitten, jolle tämä cycling on tuttua, niin kuinka usein tätä hiittituntia kannattaisi ottaa kalenterin mukaan? Kerran viikkoon suosittelen silleen, että se olisi niin kuin ehkä viikon päätreeni tai täydentävä kova treeni viikolle. Kerro vielä tästä tunnista, mennään vähän vielä tarkemmin. Intervallitreenistä on siis kyse. Täällä mennään välillä tosi kovalla sykkeellä, sitten taas palautellaan. Kyllä, tavoitteena on päästä 90% tehoja omasta sykealueesta, eli lähes täysillä ja kenties joskus jopa vähän yli, niin että se tuntuu todella raskaalta, haastavalta, jonka jälkeen palautellaan. Jos ajatellaan, että työjakso, kova jakso on minuutti, niin 1,5 minuuttia otetaan vähän kevyemmin, että varmistetaan se, että päästään seuraavalla vedolla taas sinne maksimin kautta eteenpäin. No mitäs tämä tunti nimenomaan vahvistaa? Hapeuttokykyä, maitohapensietokykyä, stimuloi sitten myös hormonitoimintaa ja totta kai se legendaarinen polttaa myös rasvaa. Niin, kerro Svante, että miten sä itseäsi niin kuin ohjaajana kuvailisit? No mä haluan pitää niin kuin tämän lajin sellaisena, että sinne olisi helppo tulla. Avustan ennen tunnin alkuun mahdollisimman paljon ekakertalaisia niin, että varmistetaan se, että pyöränsäädöt on tehty, koska se on hyvin tärkeää. Ja en pidä itseäni mitenkään tämmöisen niin kuin showmiehenä, vaan pyrin pitämään niin kuin harjoituksena niin, että siitä saa maksimaalinen teho tuntitasoon kohdistettuna. Harmaalle mahdollistetaan kevyttä, mutta siellä myös uskalletaan ottaa niitä rajoja eka kertaa. Oranssilla, kun ollaan vähän käyty enemmän, halutaan vähän enemmän, taas siellä vähän komennetaan enemmän sitten tämä hiitti, niin sieltä sitten niin kuin pikkusella komentamisella pusketaan se työ esille ja ei mitään krumeluureja, vaan semmoista niin kuin tiukkaa tekemistä. Niin, ja se on varmasti just tärkeää, vaikka hiitissä tähän jotakin lähtötasoja tarvitaan, jos jotakin kysymystä tulee, niin aina vaan kättä ylös ja apua tulee. Kyllä, se on niin kuin kaino toive, että aina kysyttäisiin apua, koska muistan oman kertan 96, kun kävin ensimmäisen kerran tunnilla. Ei suomalainen mies ei apua tarvitse, ja se tulos oli sen mukaan 2 vuotta meni ennen kuin kävin uudestaan, että kysykää apua, sitä apua annetaan, kaikki meidän ohjaajat annetaan apua kyllä. Onko tullut minkälaisia ensimmäisiä palautteita tästä uudesta hiittitunnista? Vau, ei se ollutkaan niin paha, vaikka se olikin paha. No siinä varmasti hyvin kiteytettynä. Ei muuta kuin testaamaan. Muistetaan Svanten vihje, että ensi kerralla meillä sitten Hukka-reportissa tarjolla jotakin aivan muuta. Se on moi.